Oikein hyvää iltaa täältä Hakapellon kappelista. Minä olen kanttori Miika. Maailmalla kuohuu. Tuo Ukrainan ja Venäjän välinen konflikti, sota, se raastaa mieltä ja tekee olon jotenkin vaikeaksi. Ajatukset ovat siellä sodan keskellä kärsivien ihmisten luona. Me voimme täällä turvallisessa kotisuomessa rukoilla, ja jos meillä on mahdollisuutta antaa materiaalista apua, voimme siinä ojentaa auttavan käden. Ja toivoa keveän mittaan, että tilanne laukeaisi ja kaikki pääsisivät omaan kotiin. Ja sen nimenomaan on tänään minun rukoukseni, että kaikki lapset, vanhukset, kaikenikäiset, terveet, sairaat, siviilit ja sotilaat, ihan kaikki, pääsisivät mahdollisimman pian ihan omaan rauhalliseen ja turvalliseen kotiin. Lauletaan vanha tuttu hengelle laulu, Mua tartu käteen Herra. Oikein rauhallista ja turvallista yötä.